No morjesta vaan teille kaikille ja te... ei, jatka vaan, etkä, en meinaa okei, okei, sä oot meikäläisessä säikähtänyt tällä kertaa. Joo, ja tervetuloa jälleen kerran tänne Diversity 1 pariin, tällä kertaa... Survival. Ja viimeksihän me jäätiin oikein hienon tilanteesta, päästiin tänne Mineshaftiin, ja meillä on operaationa löytää resursseja, mutta se ei ole vielä vielä ei ole tuottanut hirveästi tulosta, mutta sitä pikkuhiljaa alkaa saamaan jotakin. Kyllä niin kuin mulla on täällä jo raudat sulamassa ja löysin lapisia ja redstone, eli molempia mitä me halutaan ja kultaakin itse asiassa. Mä oon sitä mieltä, että täällä on näitä puisia hommia, niin mä hakkaan nää suosella pois täältä, koska meillä on puulle vähän parempaa tarvetta kuin pylväänä oleminen. Joo, siis puuta ihan kannattava hakata täällä Mineshaftissa. Itse asiassa mä voisin tehdä, meillä on craftaria, mä teen craftarin, koska... Yes. Sopii, onko sulla kirvestä? Ei oo, mä teen sen ensimmäisenä, okay, koska me tarvitaan puuta. Niin... Tarvitaan puuta, jota on kieltänyt vähän hitaan puolesta hakata käsiä. Ei mennyt laavaa. Ei lähelläkään. No, yritä tuolta me... Ei. Siis se meni niin millistä kiinni, että mä en ois ollut äsken laavassa, mut... Pikkuvikoja. Mä teen tosta äkkiä näin, ja sit meillä on... Näin, ja sit meillä on kirves vielä näin. Me saadaan puuta pikkusen nopeammin. No niin hyvä. Mulla itsellä on tällä hetkellä nyt 5 noita plänkkejä. Mä tein itselle tikut siitä. Tai... Joo, se on ihan kätevää. Siellä on craftari tosiaan siellä laavan vieressä. Joo. Eli varovaisuutta kun meet. Eiköhän se onnistu. Katsotaan. Kuulosti jo siltä, että jätkä hyppäs suoraan laavaan. Ei, no se on monesti tulee tehty, mutta ei onneksi tällä kertaa vielä. Hei! Mä meinasin just itse hypätä laavaan, koska mun juoksu loppui kesken kaiken. Ja se olisi kyllä ollut aika ironista. Ei siis, mulla on niin monesti, aina parkourissa, aina kaikessa, mulla loppuu ruoka kesken hypyn. Se on parkourit, jotka haluaa sotia sua vastaan. Peli sotii vastaan, se ei halua tänään. Teet sitä hui. Ai. Kyllä. Mistä? Joo. Onks kaikki hyvin vai? Okay, joo, täällä on... Missä me ollaan? Mulla ei mitään käröä, mulla on resursseja kohta aika paljon. Joo, täällä spawnassa näitä spidereita, tai siis täällä on ne skeleton, joka kävi päälle. Okei, okay, itse asiassa täällä on lisää laavaa. Mutta ainoa, mitä mä haluaisin, on lisää kultaa, koska sit me saatais niinku melkein... Please. Jos me löydetään kultaa silleen hyvin nopsaa, niin me saadaan mun mielestä melkein kaikki jo tän episodin aikana. Joo, saa nähdä. Mä oon ihan hyvin täällä puuta saanut nyt meille, niin se puoli on ihan hoidossa. Täällä on tätä koaleakin tullut vastaan, niin sitäkin löytyy. Elikkä mä voisin... Onko sulla kirjaa mukana? Kirjaa? Ei. Ei, shit. Me taittiin molemmat unohtaa. Kyllä. Onko sulla muuten rautaa heittää hakkua? On. Yes. Voin heittää sulle hakun. No, oi, mees nyt siitä. Mees sopi pois. Hus pois. Noni. Mä oon täällä laavalla. Täällä on hakku sulle. Jes, mä oon tulossa siihen. Hakeen, niin. Miekka. No, joo, se on siellä, joo. Tää on kyllä yllättävän iso alue. Täällä on hieno. Täällä on pitäisi niinku randomisti vaan löytää niin sanotusti. Jep, elikäs... Joo, itse asiassa me tarvitaan timanttihakku, koska me halutaan saada glowstone blokki, eikö se ollut siellä, muistatko? Joo, se oli glowstone blokki, oli siellä, sen mä muistan. Joo, eli me tarvitaan kumminkin timanttia siihen, eli kyllä me jonkun verran joudutaan mainailemaan täällä. Jos sä käyt siellä päin mainaamassa, niin mä käyn katsoa, että mitä täältä saattaisi löytyä. Joo, mä haluan itse asiassa koalia, koska mä en saa torcheja muuten. Hyppy, täällä on onneksi yläpuolella just sopivasti paljon koalia. Niin... Joo. Zombi! Mä kyllä viitti vaivautua tuon zombin takia nyt ottaen damakea hetkinen, sillä on ruokaa. Mut siitä saa ruokaa, niin. Siitä saa ruokaa, joo. Mä itekin alkoin miettimään, että hetkinen. Vait siis älä ota damakea silti, koska sä saat sen ruoan ilman glyffi. Mä en ota damakea siitä, vaan mä otan siitä damakea, että mä on niin nälkäinen. Joo. Aa. No niin. Tosta näin syvä kerro. Mikähän tää noin. Maukasta ja pilantunutta, mutta mikä siinä? Hyvä yhdistelmä. Kyllä. Tosin, onko toi vesiblokki siinä? Olihan se. Tää loppu tähän. Pitäis löytää oikeesti joku semmonen kunnon luolasta, joka jatkuu niinku pitkällä. Joo, nimenomaan. Itseasiassa, olisiko täällä just semmonen? Food, please! Se on kun laavaa on joka puolella. Nimenomaan. Joo. Tätä muuten ei tätä rotteflesheä muistaakseni pystynyt ollenkaan kokkaamaan tai sillä niinkö paistamaan. Ei, se on joku modi, jossa... Okei, okay, se on joo, eikä modi. Modessa pystyy sillä niinkö ripustamaan sellaiseen niinkö mikä, sinne niinkö drying rack. Joo, kuivaushomma. Niin. Siitä tulee sitten ihan jollakin logiikalla syömäkelpoista, mutta ei näköjään tässä. Shit, lava. No hätä. Eikä jos katsoa, onko täältäkin sellaisia alueita, mitä en ole päässyt nopea tsekkaamaan läpi. Lava. Älä mene kuolemaan, sä et mene kuolemaan siitä. Siis ihan sama, minne mä kaivan, niin aina meinaan olla laavassa, ihan aina. Oi että. Don't you dare to die. Penaa hetki, kun mä löydän timanttia saman tien kuolen, niin.
Joo, hei, tää oli kuollut, missä olet näköjään käynyt. No ei ihmekään, kun täällä ei mitään. Siis mä kaivan ehkä niinku turhan randomisti joka suuntaan. Toivon mukaan löydän timanttia, koska ei tässä on niinku... Meillä on Y-koordinaatit, mikä toi on? 24, että pitää vähän alas mainita. Ei. Mä oon itseasiassa 12 at the moment. Ah, okei, okay, niin sä oot lähtenyt ihan silleen mainamaan. Joo, joo, no sitten. Täällä löytyy tällainen hieno alue, missä näet olekaan käynyt vielä. Joo, sä voit itseasiassa, jos sä oot semmoisella, missä pystyy mainaa, niin mainata jotain, koska timantti olisi niin kuin se viimeinen asia, mitä me enää oikein tarvitaan, niin sen kun löytää, niin me ollaan vähän niin kuin valmiita. Joo, täällä on just näitä, oho, ootko näköjään täällä käynyt? Tää on niin, niin randomisti menee tää aluetta sille, että sä oot jossakin täällä oot käynyt, yhtäkkiä tuleeko sellainen, missä nää et oo käynyt, tai ainakaan ei soittaa heitty. Mä en tiedä, haluuks mä mennä tonne, tuolla meinaa mobien joku kunnon juhla. Okei, elä mene kuolemaan sinne. Ai, noin. Ei mikään hätä, mistä näitä spavenaa? Ai. Okei, tää näyttää pelottavalle paikalle, täällä on rautaa. Mä haluun... Täällä on mobeja, okay. Se ei hyvä. Joo, mobeja on itse asiassa, ruoka alkaa loppuun pikkuhiljaa. Tulee... Hus pois, sinne vain. Älä kuole. Älä kuole niin kuin saarella. Mä en kuole niin kuin saarella. Mä löytän oikein mukaisesti rautaa tällä hetkellä. Mä otan talteen. Täällä on siis aivan järkyttävä klöntti jotain rautaa. Ei haittaa. Joo, mä en usko, että rautaa me pahemmin tarvitaan kummiska. No, mut sit saa armorit tehtyä. Joo, niin saa. Mutta mihinköhän mä oon just menossa? Ja mä juoksen itse asiassa jostain sitä harvinaisen nopsaa. Pois. Noin, tällainen. Mä teen workbench. Tämä crafting table itselleni saa mukaan sellaisesta, kun käy seikkailmassa täällä. Kun puutakin kuitenkin löytyy ihan mukavasti. Niin joo, mulla on itse asiassa just crafting tableen puut, että jos mä haluan tehdä. Yes. Siis tosta... tämä juhlan määrä, nämä mobit, oikeasti, kuin paljon... Okei, tiedätkö paljon tästä tulee rotten flashia? Varmaan ihan mukavasti. Varmaan todella mukavasti. Ai shit. Mä kyllä täällä muuten taitaa olla ease, eli easy, easy vaikeusasteena, koska meillä, mulla ainakaan ei ruoka laskenut puoleen väliin niin nälän takia ollenkaan. Okei, joo, se voi olla. Ohop, siinä meni mobit. Nää tuottaa rotten fleshia pikkusen hyvin. No varmasti, varmasti. Okei, itse asiassa ei tuota, nää menee kaikki hukkaan melkein. Ai, ei. Pultoisi hope. Ei mitään, mä haluun lisää ruokaa. Sit menee. Oi, että oli lähellä. Siis oikeesti, me ei händlätä survivalin alkeita. Me ei todellakaan händlätä survivalin alkeita. Noni. Sit saadaan vähän health regenerä, kun saatiin vähän rotten fleshia. Sit hakee lisää. Oot sä kunnossa? Mulla on puoli sydäntä. täällä on redstonea. Joo, redstone, eikä mä en usko, että me tarvitaan enää. Joo, mun on aivan pakko te arkku ja sitten äkkiä kuolla. Suojaa. Mene. Tuo oli kiva skele, joka on aika kauan. Säästän aikaa, mä menen kuolemaan, mä heitin kamat talteen, niin mä teleporttaan suhun ja yritän löytää takas tänne. Näin. Ei se muuta ole mitään huijamassa, koska joka tapauksessa mä tosi uimaan tänne, siinä vaan säästyy aika. Niin joo, totta, pointti kyllä. Itsehän mä sen alun perin sanoin. Siis tosiaan niin kuin ihan sen takia, että niin kuin ei me sitä ikuisuutta niin kuin niin, kävellä siis, saarella. Kun periaatteessa siinä ei, niin kuin, ei tapahtu yhtään mitään, se joutuu vaan kävelemään tänne, koska mun mielestä siinä menee vähän aikaa hukkaan. Koska... Ei, siinä on niin kuin mitään haastetta. Enemmän haastetta sen on löytää omat kamansa täältä. Niin, no se on ihan totta. Enemmän haaste mulla on löytää takaisin täältä. Jep, ja silleen, että sä selviät vielä niin kuin hengissä. Jep, niin, no ilman mitään kamoja on tosi vaikeaa ja joo, täällä on soihtuja niinku ihan joka suunnassa. Sä oot niinku niin... Have fun vaan. Oot niin randomisti merkinnyt nää alueet, että täällä ei niinku mitään ideaa, että mistä nää tullut ja mihin oot mennyt. No, sä oot vähän niinku oikeassa. Joo, no onneksi täällä on dirttiä jonkin verran, niin mä voin yrittää niinku kikkalittina niinku tiettyihin paikkoihin. Katsotaan. Joo, kyllä mä veikkaan, että sä löydät ehkä. Me ollaan millään korkeudella. Mä oon 13. Se alkupaikka oli jossain 24. Joo. Sulla voi mennä hetken, ennen kuin sä mulla löydät. Voi mennä hetki, mutta katsotaan. Ehkä jos hyvä tuuri käy, niin löytyy se oikea paikka. Yeah. Mutta siis miten täällä ei ole yhtään timanttia? Ei oikeasti yhtään. Kuitenkin se on tarkoituksella poistettu kaikki, että se tietty alue löytää. Ei, mutta siis mä oon semmoisella korkeudella, että täällä pitäisi ihan varmasti olla. Olisikohan tuolla? Kävellään sinne. Nyt taitaan päästä pikkuhiljaa takaisin päin. Katsotaan, siinä ei... Ehkä. Näyttääkö tämä tutulle? Mä en itsekään tiedä. Siis... Ei vaan voi olla todellista. Kuin vaikeeta voi olla löytää timanttia? Siis oi, please. Nyt muuten tuntuu siltä, että mä ei taisin löytääkö se oman paikan täältä.
Älä ikinä hyppää Laavajärven yli. Älä ikinä Miksi tee sitä. sinä tekisit niin? No, koska mä en tiennyt, että siinä alla oli Laavajärvi. Mä vaan hyppäsin yli. Why would you do it? No! Eli jos mulla olisi ruoka loppunut siinä, niin meillä olisi mennyt kamat aika lailla nollaan. Olisi ollut aika lailla ripperiino. Hei, nyt please, timanttia. Totta, I want missä? Find it. Oh, ja nämä soihdut on niin mukava hämäriä, tällaisia, niin, että menee itsekin aivan sekaisin, että missä täällä ollaan käyty ja missä ei. Jep, ja sitten HP:t vähissä, ruoka. Mä voisin itse asiassa mennä niin kuin vähän alemmaksi täältä vielä. Me ollaan nyt oikeasti neljä, ei itse asiassa yksi alemmaksi vaan, niin voisi olla ihan jees paikka löytää timanttia. Elikkä ei ole tullut mobi. Mä sulatin rautaa tässä, joten tää meinaa sitä, että ne mun kamat ei voi kovin kaukana olla, mutta mä oon vissiin onnistunut blokkaamaan sen tien, mistä mä menin. Se voi olla kyllä joo. Oi että. No, katsotaan miten tässä käy. Mä koitan etsiä ihan oikeasti timanttia, koska niin kun, tää menee hyvin pitkäksi, jos me ei löydetä sitä. Näinhän se on. Näin koska se on niin kun ainoa asia, mitä me oikeasti tarvitaan. Jep. Mä itse yritän täällä nyt saada rautaa, tai näitä ei oho, nyt menee ihan sekaisin. Yritän saada täällä vähän jonkinnäköistä suojaa ylipäätänsä. Mä oon pysynyt ihmeen hyvin kumminkin hengissä vielä niin tämän pelin aikana. Joo. Ainoa oli silloin, kun mä hommasin itselleni vaan täydet ruokapalkit, että pystyi lähteä mainaileen, niin se on ainoa. Glyffi on vetänyt vähän useamminkin mobeihin. Joo, mä oon kyllä pari kertaa nyt ottanut mobeista vastaan, kun ei mitään ruokaa, niin ei sitä HP:takaan kyllä kovin helposti tuu takas saatua. Jep. Se on, että pitää noilta mobeilta saada ruokaa ja syödä se sitä mukaan, kun sitä saa, niin. Näin ja se on. Siihen se homma menee. Ja nyt mä ajattelin, että mä teen suosilla armorit täällä itselle, niin jos tulee niitä mobeja vastaan, niin jonkinnäköistä suojaa. Hei, nyt mä löysin tämänkin paikan, missä mä olin aikaisemmin. Siis mulla on nyt vaan se ongelma. Mä löydän kultaa koko ajan, mutta siis niin kuin mä haluttaisin timanttia. Ei kultaa. Kultaa me tarvittiin alkuun, mutta ei enää. Timanttikin on vähän sellainen resurssi, että se voi käydä munkkia löytyä tyyli saman tietä. Sitten jos ei käy munkki, niin ei löydy niin helposti. Niin, ja sit kiertää kumminkin ihan vierestä aina, kun mainailee sitä, niin ei hyvänen, on meillä puuta onneksi. Näin, täällä tulee kamatkin tallessa. No niin, nyt mulla on kamatkin tallessa jopa, Löysit sä alkupaikkas vai? Mä löysin tän, mistä mä menin. Tää ei ole ihan alkupaikka, mutta mä niin kuulin kuitenkin tätä kautta aikaisemmin. Näin. Jees. No, täällä löytyy Enchanted Book, Fire Protection EV, Redstone, leipää, kultaa, rautaa, leipää. Se on ihan hyvä löytö jo. Siis löysit sä niinku siis chesti? Joo. No niin hei. Se on jo edistystä. Mä no, siis mainailen suoraan 1x2 ja ei niinku löydy mitään. Ei niinku, miksi kokeilet branch miningia, sellaista teet kunnon tunnelit ja niinku oikein järjestelmällisesti alat mainaamaan sieltä? No mä teen melkein järjestelmällisesti, on tää aika lähellä. Joo. Kyllä mä veikkaan, että jonain vuosisatana me voitais löytää pari timanttia ja se olisi siinä, mutta siihen voi mennä aikaa. Kenties. Mulla itsellekin alkaa sen verran hyvät raudan tuotannot olemaan täällä, että kohta voi lähteä aivan niin kuin, ilman mitään hätää täällä seikkailemaan ja etsimään, niin kuin, josko täältä löytäisi sitä kunnon kamaa niin sanotusti. Eli timanttia ja muita. Katsotaan. Paljon me tarvitaan timanttia siis tää, mikä ei, siis tää obsidiania varten. Joo, koska sitä me ei saada oikein muuta. Itse asiassa, vedetäänkö skillillä? Vedetään niin skillillä. No. Me ei todellakaan mitään, noni, I'll show you, I'll just what? Show. What? Mä opetan teille yhden asian, miten timanttia ei tarvita ollenkaan mihinkään. Elikkä, nyt mä tuun sinne ylös. Nyt lähtee kokin aivopähkinä. Tästä tulee niin upeet. Tulee varmaan. Oh, please, siis please, please. Mitä? Siis niin kuin please. Täällä, mitä oikein, mä oon sut please. Tekemään? Mä oon kävellyt tästä 4 kertaa yli. 4 kertaa timantin yli. 4 kertaa. Sä, vähintään. Se meni just niin kuin nää sanoit. Oh, siis tää, niin, nyt iski se motivationin puute. God, eli, miten oot onnistunut siinä, kokki? Siis mä oon kävellyt tosta varmaan 4 ohi. Mut en ole huomannut. En vain huo, ole huomannut. Ei oo niin kuin mitään muuta sanottavaa. Ei, please. Please, ja varmaan kommentit täynnä, että ne on huomannut sen aikoja sitten sen timanttimäärän siinä. Oi, melkein meni timantit siinä. Melkein meni kamat siinä. Mitä sulle käy? Glyffi? Ei. Mä olin sun kävelemään laavan päältä, koska mä ajattelin, että ei se osu muista, mä menin sinne taitavasti siitä. Ai jaha. Tota,
Eli nyt alkaa time against he, Ai, clock. Glyffi! No? I need help. No, mulla ei oo mitään asetta. Oi hyvä. Joo, mä en tiedä mistä muhun just osuttiin. Oho. Silleen. Nyt on oikeesti aikamoinen kiire, koska mulla oli tällä kertaa ne kamat mukana, ne lensi vaan maahan. Joo, ja nyt mulla on 3 timanttia. Hyvä. Huu. Mistä päin me tultiin tai mentiin, katsotaan. Mä en tiedä missä sä oot kulkenut, kyllä mä veikkaan, että sä löydät sen jossain vaiheessa, mä taisin jo ehkä löytääkin sen. Joo, musta tuntuu, että mä taisin löytää jo sen sinne takaisin, jotenkuten. Good job, Glyffi. Mä veikkaan silti, että mä teen tän portaalin suht skillillä, koska niinku, no en joo. Jaksa tehdä. Löysin, löysin takaisin jo nytte. Huh, sori, turhan lähellä. Haluatko kertoa, missä meidän alkupaikka on? Koska olisi varmaan ihan jees palata sinne. Tai siis se, no, itse asiassa on täällä. Löysin. Jees, hyvä. Koska suoraan sanottuna mulla ei ole mitään ideaa. Joo, mä haluan vaan vähän rautaa crafting tablen, että kaikki on kunnossa. Mä itse kyritän tällä vähän etsiä, että ensinnäkin missä mun kamat on. Se olisi ensimmäinen hyvä kysymys. Ja toiseksi, niin miten mä saan ne takaisin? Vettä. Elikäs nyt otetaan siitä vähän vettä. Voi lisää. Mutta täällä on aivan järkyttävästi rautaa. Tää on sellainen mappi, että rautaa kyllä löytyy aivan törkeästi. Ei! Elä. Hyvä, siihen tulee stonea. No niin, tosta noin. Ja vettä sinne, kiitos. Me saadaan vähän obsidiania lisää. No niin, sen jälkeen tämmönen. Ja sitten voisi lähteä vähän niin kuin pikkuhiljaa tekemään tätä portaalia tänne. No niin, hyvä. Mä täällä vieläkin yritän näitä rautakamppeita saa tehtyä ihan sen takia, että jos me lähdetään netrissä käymään, niin on ihan hyvä olla jonkinnäköistä suojaa kuitenkin. On, mutta eihän me siellä tarvita loppujen lopuksi kauhean paljon, kun siellä kumminkin on vaan Glowstone-hakureissu. Niin. Periaatteessa ei, mutta no, saapahan tehtyä. Kuitenkin mulla ihan hirveästi löytyy rautaa, niin jotakin. Joo, se on ihan järkevää kyllä kumminkin. Mikä zombiolla on armorit päällä, se siinä on. Ikinä ei ole suojaa liikaa, mutta tässä ei me oikeasti enää kauaa, kun portaalikin on pystyssä. Jep. Tämä on kieltämättä ehkä vähän niin kuin liiankin helppo putsle, koska tämä menee niin kuin putsle. Oispa putsle näin helppo. Ei tai ihan putsle olla näin helppo sentään. No ei todellakaan. Elikkä mut meillähän puuttuu flow, eikö niin mehän saatiin se flow robotti tai se ainet. Eli tohon tulee laava. Timantia? Ei tietenkään. Koska mä en halua jatkuvasti, menee hermot siihen, jos joutuu kaikki hakkaan noi Cobblest, ei, kun noin, mitkä ne nyt on suomeksi, obsidianit alusta. Mm. Tosi mä en tiedä, jaksas mä käydä hakemaan vettä maan pinnalta. Please, ole vettä jossain. Meillä muuten puuttuu TNT-täkin, se, että sitäkin pitäisi saa. Joo, mutta sitä saa creepereistä, eli ei mikään pari. Mutta ootko nähnyt yhtään creeperia vielä? No mulla on 3 gunpowderia. Ah, no sit, okei, no ei sitä mitään. Mä mietin, mä en ite nähnyt yhtään creeperia täällä, että mitä on tapahtunut. Okay. Tää vesi. Nyt halutaan tää vesi osuun tohon laavaan. Hei, osu siihen laavaan. Laavaan. Näin. Eikö me ihan putkee? Häh? Eikö me ihan putkee vai? No ei mee ihan putkee. Joo, mä yritän löytää takaisin. Mä oon täällä seikkailla, mulla on hyvät armorit ja nyt voi lähteä valloittamaan tämän koko paikan. Sitten halutaan laava tohon. Vettä. Näin. Spiders! Spinoni! Ei, tää on eli portaalin pahans. Pystyy tosiaan rakentamaan niin kuin ilman mitään timanttihakkuja, jos se tekee sille laavan kanssa. Jep. Okay, mutta se toisaalta menee suht nopsaakin. Oho, näitähän paljon, hei. Hei, shit. Onneksi mä menin rakentamaan ne armut, koska näitä spidereita ihan mukavasti. Täällä on varmaan spawneri jossakin. Onko sulla kuinka paljon armoria tällä hetkellä? Full aerosetti. Ihan hyvin siis. Se on kieltämättä aivan hyvin. Ja menkää nyt pois sitä. Nyt hus pois. Näin, ja me tarvitaan enää muutama obsidianin pala, niin mä voisin hakata ihan suosilla. Noniin. Sitten me ollaan vähän niinku portaalinkaan valmiita. Yes, no niin. Täällä on pakko, no niin, niinhän se onkin. Täällä on pakko olla tuollainen mobspawner, ja näinhän se onkin. Ja sit yksi obsidiani. Sit itse asiassa tarvitaan flintti, jota meillä ei välttämättä vielä oo. Ja sit on portaali niinku melkein laavaan. Niin, nyt on mobspawnerikin estetty. Mä mainan sullekin rautaa, jos mä ehdin löytää sitä, niin mä saat sen portaalin tehtyä, niin saadaan sullekin armoria. Portaali on valmis. Okei, no se ei ollut sitten niin nopea. Ai, tässähän on gravelia vierestä. Sittenhän sitä voisi hakata äkkiä flintiin ja sytyttää. No niin, siinä ei kauaa mennä. Sä annat flintikin munkittaa vai? Joo. Okei, ei huonompia. Nyt löytyy kultaa aivan törkeästi. No ei koko pari puhki. Noin. Tehdään äkkiä pienet armorit itselle. Ja sit
boostit. Nyt mulla on melkein full set armoreita, et ei niin kuin. No ei huonompi. No hetä sen suhteen. Flint and Steel. Näin. No niin. Sytytetään portaali. Kyllä oli vielä oikein kokoinen hei portaali. No niin, loista. Se meni jopa toimintaan vai? Kyllä, ja taas hyppäsin melkein laavaan. Pistetään graveli siihen. Mut hei, mä veikkaisin, että me voitaisiin pistää tää episodi niin kuin endingiin. Kyllä, kyllä. Nyt olisi oikein sopivaa. Varmaan tuossa ensi episodin parissa päästään sitten lopetukseen asti. Kyllä, tää menee tosiaan. Eli meillä on kaikki käytännössä niin kuin materiaalit valmiina. Eli ainoa, mitä meidän pitää tehdä, on craftata ne valmiiksi. Ja mä kuolen kohta nälkään. Näin poispäin. Eli tosiaan, jos sitten käynyt tsekkaan Glyffin kanavaa, niin käykää ihmeessä tsekkaan. Jättäkää, sama toisinpäin totta kai. Ja jättäkää tota kommenttia tästä sarjasta ja meidän pelailusta. Se on aina mukava lukea palautetta. Ja kyllä. Me nähdään sitten ensi videon parissa. Ja se olisi vaan moi moi. Moro.